Katso, nyt mä oon hommannut itselle veneen, kun kesäkausi alkoi. Ja täällä se jossain piti olla, että maksoi siitä 15 000. Mutta ei tässä näy semmoista. Pitäisi olla joku valkoinen, missä on harmaa kate ja sitten joku muovipurkki rinnassa 3 litran tölkki. Niin ei tässä kyllä näy sellaista. Katsotaan, jos se olisi tonneenpana. Joo, eli nyt on tarkoitus lähteä purjehtimaan ja meneilemään, kun on näin hieno ilma. Niin katsotaan, löytyisikö. Tuolla näyttäisi olevan sen näköinen. Joo, täällähän tää on. No se on nyt vähän pienempi, mitä siinä kuvassa mä oletin, mutta tää se on. En tiedä nyt, miten hinta-laatusuhde tässä on, mutta kohta me lähdetään sitä kokeilemaan. En tiedä, menikö rahat hukkaan.